Peli numero 44 ei kuitenkaan välttämättä katoa maajoukkue käytöstä, vaan numeroasi kantavan leijonapelaajan paidassa on jatkossa esillä myös sinun nimesi. Tämä on uusi tapa kunnioittaa leijonalegendoja ja muistuttaa heidän merkityksestään suomikiakossa. Mitä mieltä olet tästä uudesta linjauksesta? Mun mielestä hy hyvä tapa. Eli voisin kuvitella itteni, jos olisin nuorempi pelaaja ja olisin hyökkäjä ja saisin pistää Teemun painon päälle, jos se lukee Teemun, teemun tavallaan nimet ja, tai Jariin tai ihan miten Saku tai kuka tahansa, niin, niin kyllä sitä tulee lisää motivaatiota nuorelle pelaajille ja, ja mun mielestä se lisää semmoista arvostusta tavallaan vanhempiakin pelaajia kohtaan ja sitä uraa, mitä, mitä kaikki me olemme tehneet ja Muista ihan hieno, hieno tapa. Ja kyllähän se pitää muistaa, että jos niitä enemmänkin tulee, niin kohta loppuu numerot. Että, ja, hyvää tapaa siinäkin mielessä.